Moi! Tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä ajattelin tehdä, mulla on Ralph Laurenin Double Zipper Medium koossa. Mä oon tehnyt siitä videon englanniksi, mutta nyt mä ajattelin, että mä teen sen suomeksi. Elikkä kyse on tämmöisestä autosta. Ja tää on mulla niin jokapäiväisessä käytössä. Mä käytän tätä tosi paljon tämän kultaisilla hellyillä. Ja tää on Saffiano nahka ja täällä sivuissa mä en tavaa nuo. Niin saa tavallaan suuremmaksi tätä laukkua, mikä on sinänsä hyvä kun lähtee kauppaan, niin sitten sitä usein saa. Ja sitten mitä mulla on sisällä, niin oho! No niin, ensimmäinen tavara tullut. Eli tänne mahtuu tosi paljon. No niin, selvitetään nyt sitten mitä täällä on, kun ne niin tykkää tulla. Eli ensimmäinen oli tää mun astmaliippo. Sitten löytyy tosi vanha pelikortti. Ja otin ne mukaan mun äitin luona, kuten huomaatte tausta on vähän erilainen, niin katsotaan jos saadaan aikaiset tai ehditään. Sitten mulla on Tangle Teaser. Se on oikeastaan mun paras matkakampa. Tätä mä en enää esittele, kun tää on joka videossa tää mun coachin. Tää on niinku accordion, menee englanniksi, mutta lompakko, eli tuossa on taskua ja sisältä löytyy vetoketjullista taskua ja setelilokeroa ja luottokorteille ja sen korteille mille tahansa. No niin, sitten mulla löytyy yksi kynä. Mä pidän sitä aina mukana, en tiedä miksi. Ja yksinäinen nipsu, hiusnipsu. Aha, yksinäinen mynttoni. Asia harvinaisen selvä. Mä tiesin, että tippuu sinne yksi päivä. Kotiavaimet. Ja sit kun niistä mynttoneista oli puhetta, niin tässähän niitä on lisää. Elikkä se oli niinku tuolta sivutaskusta täältä. Ja täällä sivutaskussa on mulla mulla on ollut Kanarialla yhden ainoan kerran, niin Las Palmas, tällaiset ihanat kynsileikkuut. Nämä on vuodelta 93. Niin ne on kestävät ja ne on semmoset, että jos ne hukkuu, niin mä oon pulassa. Ihan jo senkin takia, että mä tykkään niitä. Niillä saa siis oikeesti, te tiedätte niitä paksuja, missä on kaikkea tietotekniikkaa ja muistikortteja. Niin mä oon saanut näillä leikkureilla sen auki. Mä kerran olin menossa reisuun tonne Kööpenhaminaa ja mä sanoin kaveri, että ei oo, tai kaveri sanoi, että ei oo saksia. Mä tonha, mulla on nämä. Niin okei, siinä meni aikaa, mutta mä sain ne auki. Mä sain sen, olikohan se muistikortti vai uusi akku, mä en enää muista, mutta anyway. Pieni story väliin ja tuolla on sitten vetoketjutasku. Se on ihan tilava. No, siellä nyt on sitten näitä, mitä jokainen nainen tarvii, eli siteitä. Ja no, siinä on nyt panadolia. Aina pidän särkylääkettä mukana, koska silloin kun sitä ei ole, niin sä tarvit sitä. Ja tässä on ilmeisesti buranaa. Nämä nyt on kaikki uusia ja käypiä. Että siinä mitä. No sitten, löytyy toinenkin korttipakka. Tää on itse asiassa sen takia otin mukaan, koska mä oon joskus tehnyt mitä olen ostanut niinku reisusta, niin täällä on niinku ihania kuvia Norjasta. Ja mä ostin tän Oslosta. Se oli joku tämmönen muistoesine, että saat ostaa reisulta muisto, niin täällä on vaikka mitä. Vaikka ja mitä. Tää on ihan täysinäinen pakko. Täältä löytyy kaikki. Katsotaas nyt. Tuolla on Beagle Lounge Parkissa on tommosia hauskoja ihmisen kehitystä eri vuosina lapsesta vanhuuteen. Niin se oli ihan kiva, että siitäkin löytyi. No, mä en pakkaa noita nyt sen tarkemmin, päästään eteenpäin. Mut joo, se on tyhjä. Kurkataan näitä mun zipperiosioita, eli mennään ensiksi tähän.
niin täältä löytyy mun henkkari. Se on tällä hetkellä passin muodossa. Sitten täältä löytyy sospassi. Täällä on tärkeää tietoa erinäisistä sairauksista ja lääkityksestä. Sitten löytyy tää mun MP3. No se oli siinä. Sitten on tämmönen pikkunen pussukka. Tää ei oo mitään merkkiä. Täällä löytyy Ultimate Oddzone. Tää on Urban Decay. Tää on tämmönen... Tän pitäis pitää huulipuna pidempään. Ja sitten mulla on täällä Urban Decayn Mia. Tää on mun mielestä sama kuin se Mrs. Mia, mitä mulla on ollut. Mutta tää on nyt vaihtanut sitten nimeä. Ja on tommonen ihan tumman punainen, mä tykkään siitä. Ja nyt mä voin näyttää sen tommosessa. Ja sitten mulla on Ralph Laurenin Woman. Tää on tuoksu. Ja se tulee tämmöisessä lasipullossa. Miten päin musta kiertäisin? Tässä on ihan kiva semmonen mieto tuoksu. Ja sitten kun se on tommonen rollo, niin se täksy ottaa laukkuun mukaan. Ja sitten mä olin naisten päivänä ostoksilla, tai mä hain tuon Urban Decay, niin sä valita itsellensä huulipuna. Tää on vähän tämmönen lilahtava. Mä jossain videossa sitten näytän teille sitä huulilla. Sitten mä sain pari Lumenen testeriä. Mä en ole niitä ihan vielä kohtaannut, mutta ne mä sain. Sitten mä ostin tämmöstä silmien alle. Tää on Decare-sarjaa, niin tää niinku pitäis ottaa näitä tummia silmänalusia pois. Ainakin se kosmetologi sai ne hyvin, että katsotaas. Ja sitten taas kerran tätä Santen käsirasvaa ja Blistexin medilippiä. Elikkä siinä oli tää mun, nyt mulla oli tämän verran ja vähän tällaisia erilaisia juttuja mitä yleensä. Mä en oo nyt jaksanut mitään hirveästi meikkiä rehata. Eli se tuli tyhjäksi. Se näyttää tuolta. Ja sit mennään kurkkaa vielä tämä toinen osio täältä. Niin, ei kun joo. Anteeksi, nyt oli väärä osio. Niin, mulla on täällä erinäisiä papereita. Löytyy. Sitten löytyy tämmönen käsikoro ja sitten löytyy kaksi hiusjoditsia, yksi tumma ja yksi vaalea. Ja eipä siinä sen kummallisempaa tällä kertaa. Nyt on tullut esiteltyä tää laukku ja sen verran mä vielä kerron, että tässä oli alun perin sen verran lyhyt hihna, että mä nappasin tän yhdestä toisesta laukusta. Ja koska sekin on muistaakseni saffianonahkaa, niin se kestää kyllä ihan hyvin ton laukun painon. Ja toivottavasti tykkäsit mun videosta. Peuku tai jos tykkäsit oikeesti, tilaa mun kanava, jos siltä tuntuu. Kurkkaa ihmeessä, mitä muuta videotuotantoa mulla siellä on. Että siellä on itse asiassa aika paljon kaikkea erilaista. Ja sit jos päätyt tilaamaan, niin mä tykkään siitä. Jos tilataan, mä en pakota enkä painosta, mutta jatkuvasti tulee sisältöä, että nyt mä oon aloittanut urheilun, niin siitä mä pidän nyt vähän sellaista blogityyppistä, että mä ensi viikolla julkaisen sen sitten, että mitä eka viikko on mennyt. Ja tää on linkkiä mun kanavasta ja hyvää kevään odotusta ja toivotaan, että toi lumi tuolta lähtee pian, koska ainakin Vaasassa on vielä lunta, mutta joo. Hyvää päivänjatkoa ja nähdään mun seuraavassa videossa. Moikka moi!